jolla on siivet. Niin kattokaa kuin sairaalta näyttää. Kato. Oi vittu. Kato nää kaksi J-Lightning, ihan sairaat. Mä tipun, kuoleeks mä tähän? Ui, heitetäänkö akkenautit ja siis lava? Tuo mä kuolen. Lava. Älä jaksa me vaipata. Mäkin kuolen. Mä en kuule. Ai niin, meidän pitää venää, meidän pitää laskeutua, mä unohdin. Mitä? Meidän olisi pitänyt laskeutua sitten, mennä alas, kun me nähdään ne siitä lento loppuun. Mistä näkee? No siinä olisi ollut se, tuolla olisi ollut se lento. Kelaan nyt mulla on shoulderit ja kaikki ihan paskana. Mut sitä se on jotenkin... Ei oo niin hyvä DPS, vaan on hidasta kappaa. Kun se on sairaan näköinen, se olisi leikki. Niin, ne aina dwarfit voi. Miks mä sattuu keuhkoihin näin paljon? On tupakon, sigarre. Oi vittu. No ehkä kun... Ei kun oikeesti, ei tää oo siitä. Tää... Vittu, tää on bommasen tunnis. Yes! Jää. Se rupee tippumaan. Vitun ärsyttävä masterluukku. Kato mitä sulle tippu. Kenelle? ID:n. Oikeesti, tippuko? Tippu. Kato Dakker. mitkä shoulderit. Kato mitkä shoulderit. Toi dakkeri on. Älä jaksa. Miksi en mä saanut? Ei vittu kun mä olisin mun rokuilla. Älä jaksa. Kato vittu, ne on hienot. Ne on paljon hienommat kuin ne tulijutut. Ai vittu. Aina shoulderit. Mitkä shoulderit? Onks ne Mulla on no shoulderit mitkä tippu, mut mulla on Ei vain... vittu noi dakkerit. Mä Kattokaa noi Sä dakkereita. saat ne, mä en tiedä niille Ja toi 3, 2, 1 tarkoittaa. Ai, rollaa? Roll. Kautta roll JP. Tää on Ja mä järjestävää, tää on järjestävää. Sä rullasit 94. Joo, voi vittu JP. Mitähän? No et sä saakka voi pysty käyttämään noita. En niin, mutta tuo on vittu epäreilu. Miten niin? Tara 1/100. Ei ollut 8. No 8, no vitun paska. Vittu et oo tosissaan. Täällä tulee just sitä mitä mä haluaisin mun rokuille. Vitsi. Vittu mä haluun sen head.